Moi välillä teette nää mun naamaa vaan. Tänään mä näytän teille 3 DIYta. Joten aloitetaan. Inneka on semmonen tähän teipin tähän juttuun tämmönen koriste. Mut aloitetaan. Tähän sä tarvit jonkunlaisia teippijuttuja, eli tämmösiä teippikoteloita. Eli mulla on nyt teippiä näissä molemmissa, mutta mä teen sen vaan yhteen. Sä tarvit kaikenlaisia eri värisiä tusseja tai sen värisiä, minkä sä haluat siitä. Lyykynen, et sä voit kumittaa sen, jos se menee pieleen se piirto. Valkoista paperia tai jotain lahjapaperia. Mulla on nyt valkoista paperia, kun mä haluan piirtää siihen. Ja sit sä tarvit myös sakset. Okei, aloitetaan ottamalla se, mihin sä haluat tehdä sen sun. Eli sä saat valita, mihin sä haluat tehdä sen. Mä otan nyt tän ja sit mä otan tän teippiosan tästä pois. Ja kun tässä on tämä, niin mä laitan sen johonkin talteen. Esimerkiksi vaikka nyt lattian kiinni sen. Näin, sitten tähän jää vaan tämä, jos ei ole teippiä. Nyt sä otat tämän pois ja siirret tämän muualle. Sitten otat tää sun paperi, laitat tän johonkin reunaan, et siitä saa monta. Sitten piirrät sen lyökynällä ja sitten vaan leikkaat sen irti ja voit koristella sen. Okei, nyt mä oon leikannut tän, ja jos sä tarvit tän apua, niin sit sä voit pyytää sun vanhempia. Mutta nyt mä näytän tässä, miten sä voit tehdä sen. Eli ota sakset joko näin auki tai näin. Mä yleensä teen sen tälleen auki. Mä teen tähän reijän. Ja rupean vaan leikkaamaan. Ja sori taustalla, mun mummin puhelin soi. Näin. Ja nyt mä vaan koristelen tän ja mä laitan tähän semmoisen alustan. Nyt mä vaan koristelen. Kun mulla on lempiväri on kun sininen, niin mä rupean nyt piirtämään tähän. Ja sitten mun lempikuvia on sydän, niin mä rupean piirtämään tähän sinisiä sydämiä. Sä voit itse tietää, mitä sä haluat esim. Kirjoittaa vaikka omia nimiä tai jotain muuta. Mä piirrän sinisiä sydämiä. Näin, nyt mä piirsin, te ette valitettavasti nähneet, sitä mä unohdin kuvata. Mut joo, ihan vaan sydämiä tähän piirsin näin. Ja nyt sä voit ottaa tän. Ja laittaa sen näin tähän näin. Lallatilaa. Väärinpäin tähän näin. Oto. Nyt. Asetella sen siihen kunnolla. Näin. Ja sit vaan laitat sen teipin tähän. Voilà, sulla on kaunis teippijuttu tässä, näin. Ja sitten seuraavaan DIYihin. Tähän seuraavaan DIYihin sä tarvit vanulappuja, purkin, jossa on kansi. Ja tietenkin vettä. Ja jos joku ei tiedä vielä mikä on vesi, niin vettä. Aloitan ottamalla tässä purkki ja laitan sinne nämä vanulaput. Mulla taitaa olla tää vähän liian pieni, että ne ei mahu nämä vanulaput. Hehe. Mutta, no, kyllä ne saattaa mahtua. Mahtuu, kun mä vaan tungin ne tonne. Tän samoin sä voit tehdä noilla tuolla pumpulilla, jos sä sillä puhdistat sun naaman. Mä tässä puhdistan näillä. Älä laita ihan täyteen, mutta kuitenkin silleen, että saat täältä jotain. Näin. Ja sit vaan kaarit sinne vettä. Tää siis helpottaa sitä aamulla, että jos sä aina et jaksa ottaa vanujuttua siitä jutusta ja kastaa sitä, niin sä voit vaan napata sen tästä ja puhdistaa. Tää puhdistaa hyvin huulipunan.
Esim. Jos sulla on kiire aamulla tai jotain tämmöstä. Kannattaa kaataa sitä ton verran, että ne jää pohjalle sitä, että se voi imeä, jos ne on kuivunut. Tähän seuraavan DIY:n sä tarvit pullan, sakset, valkoista paperia, voit käyttää sitä samaa paperia, mihin käytit tätä. Sitten sä tarvit teippiä ja tusseja. Tai jos sä et jaksa leikata paperista paloja, niin sä voit käyttää maalainteippiä. Mä nyt käytän maalainteippiä, mutta sitten ei tule niin nätti tulos. Eli otetaan tää sun pullo. Se ei tarvi olla mikä tahansa pullo, mulla on tämmönen muovipullo. Mä rupean repiä tätä kontaktijuttua tästä irti. Näin sain irti. Sitten esim. Mun pullossa on tämmösiä ryppyjä, niin eti semmonen ehikohta, missä ei ole ryppyjä. Tässä. Juu. Siirrä pullossa sivumalle. Ota tästä teipistä jonkun verran paloja. Limaa se. Siirrä matto pois sieltä, tai mikä ikinä onkaan. No mulla ei nyt siirtynyt. Ja mä otan tämän mun alustan. Ja vedän siihen sen ja kirjoitan kellonajan. Valitsen istun tussissa semmonen tussi, mikä näkyy. Tuo keltainen ei näkynyt niin hyvin. Ja kirjoita siihen 12, 00. Ja leikkaa se tussi irti. Siis ei tussi, vaan tää. Sä voit joko leikata tai sitten tehdä noin. Anteeksi tästä äskeisestä, se vaan niinku tipahti. Ja mä en jaksa varmaan leikata sitä irti. Mut siis joo, laitan se tähän näin. Ups, väärä kohta. Laita se tähän johonkin kohtaan. Et 12 mennessä sun pitäisi olla juuri näin paljon. Juu. Sä voit päättää, teekö sä tunnin välein, tai 2 tunnin välein. Mä teen 2 tunnin välein. Ja toi 2 tunnin välein siis tarkoitti sitä, että milloin sun on pitänyt juoda se määrä tai jotain tämmöstä. Jos sä vielä haluat, sä voit tehdä näihin jokaisen nämä eri ajat. Eli siis mä nyt tein tän. Mä tein tähän aamuajat, kun mä yleensä herään 9 tai 10. Niin sitten mä tein nää. Ja sitten se jatkuu niinku tästä. Ja se loppuu 5. Siis 5. 4 se aika, mut sä voit tietenkin tehdä sinä ihan miten sä haluat. Sä voit myös jatkaa tätä silleen, että sä teet sen toiseen pullaan semmoisella toisella niin. Juu. Tällainen. Sitten sä vaan täytät sen päivän mittaan. Juu. Tämmönen tässä. Moikka! Olen tässä vielä nyt tämmösen lifehacksin. Tässä on 4 lifehacksia. Tai tämmöstä DIY-juttua. Eli siis tähän sä tarvit tämmösen jonkun puskan. Tai sit jonkun puskan. Hehe. Jotain pussukaa. Mä käytän nyt tätä pussukaa. Ja sit sä tarvit jotain paperia. Sit sä tarvit myös siihen WC-paperia tai jotain paperia. Sitten vaan rullaat tän. Palauttelet tän palosiksi, jos sulla on WC-paperi, niin niiden näistä, mutta jos sulla on jotain muuta paperia, niin sit vaan jostain kohtaa palauttelet. Ja sit tässä näin rullaat nää palaset. Ja taitat näin ja laitat tänne pussiin. Teen näin kaikille. Sitten sulla on semmonen oma hätäpussukka, jossa esim. Käytän noita koulussa näitä. Jos sulla esim. Menee huulikiilot yli laidan, niin sitten siellä sä et halua käyttää niitä, tai siis jossain jossain tilanteessa siellä ei ole esim. Paperia jossain syystä, niin sitten sä voit ottaa tästä pussukasta ja näin. Nää oikeastaan käy mulle tosi tarpeen. Ja ne pysyy täällä.